Älä liikuttele päätäsi noin perunnot. Vitsi, kun tunnit. Matti. Mikko. Niin mennä, että sä annat niitä joululla. Onko siellä kellään tätä? No, kun mä kohta kuvaan niitä. Matti. Aika hyvin syö aikuinen. Matti. Kato vielä. Ai se ottaa kolme. Hei sä yksi poika, minkä istut sinne pöydälle. Mä en näe niin se yksi meni. Se on sun takans. Tempo.
vaikka vasta joutuisi vai... Mitä se? Mitä sä olet? Tutsutte. Mä olen kyllä minun sen kukaan, että käy. Et kiinni, mun tekijä on.